Täällä ollaan tässä Sovanalla vähän Luukaksen kanssa vähän hassuttelemassa tähän jalkoihin. Siinä on tämmöistä alkulämpösettiä, eli ojennuksia. Siinä on kuminauha viritetty tuohon. Ja sitten tämmöisiä, miksi nyt niinku nimitti tätä liikettä? Sissukyykky. Sen voisi tehdä tähänkin tyyliin sissysti. Kantapäät tuolla korokkeella ja tanko tuolla perseen päällä. En ole tehnyt tähän tyyliin kyllä oikeastaan ikinä. Ja tässä kun pari rundia mennyt, niin mulla on reidet aivan vitu tukossa. Mutta tämä on siis alkulämpää vasta. Näitä on mennyt 3 kierrosta nyt. Joku voisi sanoa tätä koko treeniksi. Jes. Tätä äsken tälläkin vehkeellä muutama sarja, mutta oltiin niin tohkeessa, että unohdettiin kuvaa se, mutta että me on siirrytty tähän, miksi tätä sanotaan, pystyprässiin. Vertical prässiin. Luukaksen viimeinen sarja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, just noin. 7, 8, 9, 10, 11, nyt tulee vaan. 12, 3 vielä. Jep, 1 vielä. Hyvä. Yes sir. Hyvin jaksaa. Kuten huomaatte, Rennellä on siellä vähän enemmän painoa kuin minulla tietenkin. Tulee! Vielä tulee! Hyvä! Painaa! Hyvä! Hyviä se meni. No niin, me ollaan tässä hassuteltu muutama sarja. Hakki, pannaan viimeinen vielä. Viimeinen tähän vielä. Äskeisessä sarjassa mentiin jo aika julmasti pakkotoistoja ja näin päin pois. Kytä. Nyt rupeaa olemaan ukoista mehut aika vitun vekka, mutta mennään täysin. Just noin. 1, 2, 3, 4. Anna mennä vaan. 6. Omilla loppuun asti ja sitä on muutama otettu vielä. Just noin. Hyvin jaksaa vielä. Joo, okei, sit mennään. Jep, 2 vielä. 1 vielä. Työnnä. Jes. No, kerro nyt, mikä on fiilis. Viimeinen tätä. Katsotaan, että hakkii vielä yksi surkea sarja tähän. Tästä liittyy eteenpäin. Jep. Ja painaa. Jaksaa. Tulee vielä.
Vielä tulee. Ja vielä. Tulee, tulee. Ja yksi vielä. Yksi vielä. Hyvä. Mikä fiilis? Tästä treenissä keskityttiin vähän enemmän treenaamiseen kuin kuvaamiseen. Eli tuohon hakin päälle tehtiin siihen hakkiin vielä sen pikku triplasarja kikkailu loppuun ja sitten paukuteltiin reideojennuksia kaikenlaisilla pysäytyksillä ja negatiivisilla ja pumppauksilla ja kaveri painaa vastaan ja kaikenlaista muutakin itsensä kirjoittamista. Tehdään vielä loppuun vähän pohkeet. Ihan peruskuasiseen tyyliin, ei tässä mitään ihmeellistä. Oliko tämä niinku sun, minkälainen jalkatreeni tämä nyt oli niinku sun peruskategoriassa? Oliko tämä nyt niinku kova, keskiraskas, easy? Tämä oli keskiraskas. No, kyllä siltä. Sanotaanko, että... Tehdään sitten Sammikossa. Niin, no se on sitten taas... Se on sitten. Eri meni niin kuin se Maaniemi Planski enää tuossa vierestä piiskaamassa, mutta... Yhdessä on enemmän irti. Kyllä, niin nimenomaan, että niin kuin tuossa hakisikin huomaa, että siinä niin kuin tulee mentyä se paritoistoa aina yli sen oman ikään kuin kipukynnyksen tai sen rajan, mitä se mieli niin kuin asettaa ihmisen. Mieli sanoo, että ei tule enää, niin kaveri sanoo, että niin, niin. Ja jos pikkusen kuin jeesaa, se on oikeastaan niin höyhenen kevyt se kosketus lopussa, mikä sen sieltä nostaa. Joo. Pumppalo pohke. Ei, sepä se. Pumppalo pohke tähän loppuun vielä vähän ja otetaan vielä pikku flöyti tuossa ylhäällä sitten. Ja taas tosiaan tää solanalla, niin kuin tuli tuossa mainittuakin, jos ei äskeistä kuvista jo näkynyt. Ja vähän tuossa tosiaan jalkoja jumpattiin. Mitäs tästä pari viikkoa, kun me viimeksi käytiin Luukaksen tässä kimpassa reenaamassa? Offi edelleenkin päällä. Kyllä. Tässä on nimittäin Luukaksen palautussafka. Näitä ei sanoa näyttää, mutta mä nyt paljastin sen. Mutta vielä saa vetää, kun ollaan noin niin. Offilla saa niin, vetää. Niin, ennen kuin lähdetään dietille. Koko kuun puolen niin. Saa. Sami päätti. Niin, että aikaa on siis vielä. Tuotta nyt Samin kanssa myöskin jonkun verran jumppailu, niin minkälaista tuomioa sieltä on herran mestarit tullut? Positiivista ja negatiivista. Ehkä enemmän vielä sitä negatiivista. No mutta se on rakentaa. Mihinkä se negatiivinen palaute olisi keskittynyt, jos puhutaan niin treenaamisesta, poseerauksista? No lähinnä noissa poseerauksissa on paljon työtä vielä. Ja jalkoihin pitäisi saada tavaraa. Ja... On, se tulee tolleen jukata niin kuin äsken, niin ehkä sitten jotain tulee. Tätä kiinnostaa, se on niin ekat kisat tulossa. Ja sä kuitenkin muutama vuosi salit taustaa, niin onko se nimenomaan se poseeraaminen, mikä sit, on niin semmoinen haasteellinen osa-alue? Miltä se tuntuu niin tuommoisena aikuisena heteromiehenä pullistavan ne pikkuhousut jalassa? Kyllä se on varmaan ihan uusi kokemus. Paljon ollaan lavalla esiinnytty mallihommien merkeissä. Jännittää ei koskaan, aina ei koskaan noin lähde mynä sillä. Ei mynä sillä. Varmasti jännittää. Joo, no mutta kuten tässä jo aikaisemmin tullut sanottu, niin seurataan mielenkiinnolla, että miten ukko edistyy ja varsinkin sitten, kun lähdetään tuossa toukkuun vähän katselemaan, että vietti panna päälle, että minkälainen luomaposki sieltä vielä esiin kuikeloituu. Jatketaan. Pääsimme tästä. Siitäpä hyvin.